Parisvaan! Olen selvinnyt vahingoittumattomana mopoauton kyydistä. Ja mulle oli tullut tällainen. Mullahan oli silloin kerran toi yksi radio, että se oli vähän sellainen... Niin tuuli vei sen mennessä, perkele. Tässä se kamera. Sin mikki. Se lataantuu, kun se ottaa virran tietysti tuolta. Totta, noin. Mitäs muistikossin paikkaa ollenkaan? Onko täällä sisäistä muistia sitten? Ne on varmaan eteenpäin, kun ne on toista keltaista merkinnäkin. Täällä on joku yksi paikka. Se on tossa. Sitten siihen tuli... Kahden tietysti pääsee kuvailemaan, ilmakuvausta harrastamaan. Tuli kaksi sarjaa potkureita. Nämä potkurien suojukset. Sitten jotain kiiltäviä nippuloita, 4. Tulisikohan ne sitten siihen? Laitetaankohan niille? Ei tää. Ei oo. En mä tiedä mihin nää tulee. Mä nyt jalaksiin kaatuu. Tätä mä edes tiedä, mikä munan nimistin tää on. Ei ku hetkinen. Koska sulla ei sit tohonkaan käy. Et sais Vivi-näytön reaaliaikaisen, niin mitä se kuvaa. Mitäs pientällään näyttää? Mut sitten tehdään näistä. No se kyllä selvii, kun mennä rupee lennättelee tätä. Semmonen 4 akkua. Akkukoteloon. Tässä on sen akku. Sitten siinä on tällä ihme laturi charger. Charkeri. Katsotaas miten se toimii, kun mä laitan sen tänne. Ai niin, mutta ettehän te sitä näe sitten kuitenkaan. No vittu, näin vähän niitä. Joo, punainen valo syttyy. Sen saa olla siellä latingissa, että pääsee tosta lämmipäissään tuomaan sen. Täällä on pieni... Eihän nää palaset on. 2, 4, 6, 8. Hei. 2, 4, 6, 8. Ne on jotain vissiin muovijutskia, mitkä tulee tänne, niinku ruuijutuiks. En jää kyllä trokuukaan. No, tässä on kai sitä sille käyttöä heitä. Vaikka yleensä nyt edetään helvettiin. Jalakset kiinni. Tymyttö pöydän lukemaan tuot käyttöohjetta. On tää selkeet. Ne on patterin kytkimistä ja lataamiset. Noin, ne oli tossa. Tää on 50x50 noiden rupeleiden kanssa tän koko. Tästä saa muuten tilata lisää, jos tarvii jotain. Jaha! Charge batteria. Ei pitää käydä koneella, se on batteria nyt latauksessa. Mistä se? Tällä voi heittää vaikka voltteja. Oi.
Kristusta Buddon. Katsele kuvaa screeniltä. Ei, kun juu, kyllähän tää klipsi muuten tuleekin, niin tähän tappii kiinni näin. Työntää vaan ton pohjan, siis ois nyt näin. Ja tähän saa sitten ton jonkun fifinäytön. Mä kellään se tulee vittu fifikameraa, mistä toimis fifi vastaanotin. Mä muuta kaipaa, kun mä näkisin vaan reaaliajassa, että mihin kohtaa täys kuvaa. Joo, no nyt se löytyi sekin, kun katto käyttöön. Nyt täytyy mennä istumaan tonne ja juoda kalja, kun nyt on vappu. Tai mulla se ollut kyllä jo koko viikon. Se on morjens.